Innamaan. Hieno syöttö, Sammy Givens tosiaankin. Ja näin yhtäkkiä KTP Basketin johto jälleen 6. Innamaan. Vastaa ja vastaa onnistuneesti. Puolella ennen kuin pallo hänen kädestään lähtee Innamaan. Floutteri ilmaan, floutteri sisään. Karhu Basket sen pitää sieltä kuulua, eli Junior Madut. Innamaa, kolmonen, Innamaa, kolmonen sisään. Tandenilta hyvä, maltillinen puolustaminen tuossa tilanteessa. Ja ennen kaikkea ei lähtenyt rikkomaan kolmen pisteen heittäjää. Innamaa hakee oman ohiheittonsa. Floutteri jälleen, Eero Innamaa. Givens, Innamaa. Innamaa hyökkää Givensin tarjoamasta screenistä, floatter ilmaan, floatter sisään ja näin myös kotijoukkue. Pollard haastaa Ilmari Toikkasta, joka äsken Caesarin tilalle tuli myös kentälle. Eero Innamaan hyppyheitto kuljetuksesta paperin tasolta, heittokellossa, pelikellossa sellainen 3 sekunnin ero. Pollard pelaa varmasti kelloa mahdollisimman loppuun. Eero Innamaan hyppyheitto on hyvä. Natai ojentaa pallon pelisieri. Pelisieri ottaa haastatun 3 pisteen heiton. Se ohi ja Eero Innamaalle levypallo. Innamaa lähtee haastamaan Lehtoa oikealle kädelle. Ja tyylikkäästi Eero Innamaa viimeistelee. Pelaa pallon Sammy Givensille. Givens katsoo mitä tekee. Antaa kivan syötön siitä. Tasku.